Ah, scheiße! Ja, das Komm ist scheiße. schnell! Guck mal, das hier ist viel besser. Besser, ja? Ja, schließen Sie bitte. Dankeschön. Das hier ist scheiße. Ja, Feuer! Ah ja, Junge Herre! Meinaatteko kauan vielä ammuskella? Ich muss 55.000 Mäusekügel in diesen Hirkavalli schließen! Hunni aikoo, tuli tää 55 000 patia. Paljonko se on mennyt nyt? 1477! 1477 ja meno jatkuu. Hei, eiks meillä pitänyt olla palaveri? Was? Scheiße! Achtung, Feuer! Guck mal! Ja, ja, ich bin meine Dose auf. Sami! Greta-Liisa täällä heijaa. Mikä ihmeen juttu tämä nyt oikein on? Antti ja Marika soittivat, että teillä on siellä joku ihmeellinen saksalainen manakeri. Mitä ihmettä tuo rätinä oikein on? Mitä te teette? Syödään hampurilaisia! No, nyt se manakeri on mennyt vaihtamaan Anki ja Marikan nimetkin. Ai, ja se pyytää kuulemma rahaa. Millainen mies se sellainen mies oikein on? No se ihan vakuuttavan oloinen perussaksalainen tommonen ihan nastan tuntunen taiffari. No paljonko se sitä rahaa pitää? No mun mielestä se oli sellainen 1500. Että voisiko me ottaa se firman tililtä? Ota nyt sitten. Mutta mitään sopimuksia ei allekirjoiteta ennen kuin ne on täällä tarkastettu. Onko selvä? Oli muuten 55 000 Saksan markkaa, mitä toi Lebeson pyysi. Niin paljon. 55.000 markkaa.